Norsut, eläinkunnan lempeät jättiläiset, ovat kiehtoneet ihmisiä vuosisatojen ajan. Tänään sukellamme syvälle kesynorsujen maailmaan, tutkien niiden historiaa, elämää ja kohtaamia haasteita. Norsuja on 3 erillistä lajia: Afrikan savanninorsu, Afrikan metsänorsu ja aasialainen norsu. Aasialainen norsu jakautuu edelleen 4 alalajiin: srilankalainen norsu, intialainen norsu, sumatranorsu ja borneonorsu. Täällä Thaimaassa jaamme kotimme intialaisen norsun kanssa. Vaikka norsut vaelsivat aikoinaan vapaasti laajoilla alueilla, ihmisen toiminta on merkittävästi vähentänyt niiden luonnollista elinympäristöä. Nykyään populaatio jakautuu 2 pääryhmään: villinorsuihin ja kesynorsuihin. Thaimaassa on arviolta 4400 villinorsua ja 3800 kesynorsua. Villit norsut ovat erittäin sosiaalisia eläimiä, jotka elävät matriarkaalisissa laumoissa, joissa on 5–10, joskus jopa 20 yksilöä. Ne menestyvät alueilla, joilla on runsaasti ruokaa ja vettä, kuten tiheiköissä ja metsissä. Nämä lempeät jättiläiset ovat kasvinsyöjiä, ja ne käyttävät noin 12 tuntia päivässä erilaisten kasvien etsimiseen ja syömiseen. Täydentääkseen ruokavaliotaan ne syövät usein suolakivipaikkoja saadakseen välttämättömiä kivennäisaineita. Villinorsujen elinalue on laaja, kattaen noin 300–400 neliökilometriä. Tämä laaja alue on välttämätön niiden ravinnonsaannin turvaamiseksi. Ihmisten ja norsujen välinen suhde ulottuu tuhansien vuosien taakse. Alun perin norsut olivat villieläimiä, jotka pyydystettiin ja koulutettiin erilaisiin tarkoituksiin, kuten kuljetukseen, työvoimaksi ja jopa sodankäyntiin. Todisteet viittaavat siihen, että norsujen pyydystäminen ja kesyttäminen Thaimaassa alkoi jo Sukhothain kaudella noin vuonna 1249 ja ajan myötä norsujen rooli thaimaalaisessa yhteiskunnassa kehittyi. Kun norsujen määrä väheni, niistä tuli välttämättömiä kulkuvälineitä tiheissä viidakoissa. Myöhemmin niitä käytettiin puuteollisuudessa vetämään tukkeja metsistä. Kuitenkin kun puunkorjuu kiellettiin vuonna 1989, norsujen roolit muuttuivat jälleen. Nykyään monet kesytetyt norsut työskentelevät matkailualalla. Vaikka tämä tarjoaa tulonlähteen norsujen omistajille, se tuo mukanaan myös haasteita. Norsut ovat suuria eläimiä, joilla on huomattavat ravinnon tarpeet. Norsun ruokkiminen, joka syö noin 300–400 kiloa, eli noin 10% ruumiinpainostaan päivässä, on merkittävä taloudellinen taakka omistajille. Täyttääkseen ravinnontarpeensa nämä lempeät jättiläiset syövät pääasiassa ruohoa, bambua, köynnöksiä, juuria, lehtiä, puunkuorta, erilaisia viljelykasveja ja joitakin hedelmiä. Vesi on myös elintärkeää, norsut voivat juoda 101–150 litraa päivässä. Kesynorsujen hoito on vaativa tehtävä. Norsunhoitajat eli norsujen hoitajat ovat ratkaisevassa roolissa niiden hyvinvoinnissa. He ovat vastuussa norsujen ruokinnasta, pesemisestä ja lääkinnällisestä hoidosta. Norsut ovat älykkäitä ja sosiaalisia eläimiä, jotka tarvitsevat henkistä ja fyysistä virikettä. Toiminta, kuten kylpeminen, mudassa leikkiminen ja vuorovaikutus ihmisten kanssa edistävät niiden kokonaisvaltaista hyvinvointia. Kokonsa huolimatta norsuilla on herkkä iho, joka on altis auringon polttamille ja hyönteisten puremille. Mudalla peittäminen toimii luonnollisena aurinkosuojana ja hyönteiskarkotteena, auttaen suojaamaan niiden ihoa. Säännöllinen kylpeminen on myös välttämätöntä hyvän hygienian ylläpitämiseksi ja ihoinfektioiden ehkäisemiseksi. Se auttaa myös alentamaan kehon lämpötilaa. Tiesitkö? Norsut eivät voi hikoilla ihonsa läpi kuten ihmiset.
Niiden paksu iho estää lämmön haihtumisen ja ne voivat hikoilla vain hieman kynsien ympärillä olevien kynsinauhojen kautta. Siksi tuo alue on usein kostea. Mutta se ei riitä viilentämään niitä. Miten norsut siis alentavat kehon lämpöään? Ensinnäkin ne heiluttavat korviaan. Tämä auttaa vapauttamaan lämpöä verenkierron kautta ja toimii kuin luonnollinen tuuletin. Toiseksi, pieni määrä kosteutta silmistä auttaa, vaikkakin vain vähän. Kaikkein tärkeintä on viilentäytyminen ja veden juominen. Siksi norsut viilentävät itseään vedessä 4–5 kertaa päivässä lämpötilasta riippuen. Miksi sitten kuuraamme niiden ihoa? Kuuraaminen auttaa meitä tarkistamaan, onko ihossa haavoja tai muita ongelmia. Se ehkäisee loisia ja tulehduksia. Se auttaa poistamaan ihon alle piiloutuneita toukkia. Se auttaa poistamaan verenimiä hyönteisten toukkia ihon alta, mikä ehkäisee loisia ja tulehduksia. Se poistaa kuollutta ihoa, joka aiheuttaa kutinaa. Ja se pitää niiden ihon puhtaana, terveenä ja mukavana. Viilentymisaika ei ole pelkkää hauskanpitoa. Se on elintärkeää norsujen terveydelle ja hyvinvoinnille. Kesynorsujen tulevaisuus on monimutkainen kysymys. Vaikka niiden hyvinvointia ja elinoloja pyritään parantamaan, haasteita kuten elinympäristöjen katoaminen, ihmisten ja norsujen väliset konfliktit sekä laiton villieläinkauppa esiintyy yhä. Suojelujärjestöt ja omistautuneet yksilöt tekevät väsymättä töitä suojellakseen norsuja ja niiden elinympäristöjä. Tukemalla näitä ponnisteluja ja edistämällä vastuullista matkailua voimme auttaa varmistamaan näiden upeiden eläinten selviytymisen tuleville sukupolville. Tervetuloa norsunsuojelualueellemme Etelä-Thaimaassa. Pieni, ympäristöystävällinen suojelualue, jolla on yli 160 vuoden perhekokemus norsujen hoidosta. Eläinten hyvinvointi on meille tärkeintä. Uskomme eettiseen matkailuun, joka aidosti tukee aasialaisten norsujen tulevaisuutta, myötätunto ja kunnioitus ytimessään. Vastustamme jyrkästi julmuutta ja olemme sitoutuneet parempaan hoitoon, syvempään ymmärrykseen ja elinikäiseen oppimiseen. Eettisten norsupuistojen verkostomme kautta työskentelemme suojellaksemme, kouluttaaksemme ja inspiroidaksemme, luoden tulevaisuuden, jossa norsut ja ihmiset menestyvät yhdessä. Norsun suojelualueellamme tehtävämme on tarjota norsuille mahdollisimman hyvä elämänlaatu sekä turvallinen ja hoivaava ympäristö kuntoutumista varten. Arvostamme syvää ja merkityksellistä yhteyttä ihmisten ja norsujen välillä, yhteyttä, joka tekee tästä paikasta ainutlaatuisen. Täällä sinut toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi luomaan unohtumattomia muistoja näiden lempeiden jättiläisten kanssa rauhallisessa, luonnonläheisessä ympäristössä. Norsusairaala tuemme ylpeinä STEF-säätiötä. Se on brittiläinen järjestö, joka on omistautunut norsujen hyvinvoinnille. STEF tarjoaa ilmaista eläinlääkintähoitoa Etelä-Thaimaan norsuille. Heillä on täysipäiväinen tiimi sairaalassaan Phang Ngon provinssissa sekä liikkuva klinikka, joka tavoittaa norsut syrjäisillä alueilla. Kiitos vierailustasi, sillä 3% jokaisesta sisäänpääsymaksusta menee suoraan STEFille, auttaen sairaita tai loukkaantuneita norsuja saamaan tarvitsemansa hoidon. Lisätietoja saat vierailemalla osoitteessa southernthailandelephantsspeech.org. Yleisesti ottaen, jos näet norsun kahlittuna tai rajatulla alueella, älä huolestu. Näin ei koskaan tehdä ilman syytä, ja syy liittyy aina norsun turvallisuuteen. Joskus norsu voi olla sairas tai käydä läpi hormonaalista vaihetta nimeltä MUST, mikä voi saada sen käyttäytymään arvaamattomasti. Jopa rakkaudella kasvatetuissa norsuissa on silti villieläimen vaistot. Nämä tapaukset ovat harvinaisia ja teemme kaikkemme huolehtiaksemme norsuista ennen kuin tilanne koskaan etenee siihen pisteeseen. Meille norsut ovat perhettä. Suojaamme heitä rakkaudella ja vastuullisuudella. Turvallisuustiedot. Ennen kuin aloitat kokemuksesi, käytä hetki näiden tärkeiden turvallisuusohjeiden oppimiseen. Ei juoksemista. Turvallisuutesi ja elefantin mukavuuden vuoksi älä juokse missään alueella. Pysy hiljaa. Pidä äänenne hiljaa. Kovaääninen huutaminen tai kirkuminen voi pelotella tai järkyttää norsuja. Lasten valvonta.
Kaikkien alle 11-vuotiaiden lasten mukana on oltava aina lastenhoitaja. Lähestymässä norsuja. Älä koskaan kävele norsun luo ilman, että norsunhoitaja on paikalla. Pysy edessä, pysy aina lähellä elefantin etuosaa tai sivuja. Katsekontakti auttaa heitä rauhoittumaan. Koske hellästi, norsun iho saattaa näyttää kovalta, mutta se on itse asiassa herkkä. Olethan hellävarainen. Syötä vain elefantin ruokaa. Syötäthän norsuille vain keskuksessa tarjottuja hyväksyttyjä ruokia. Ihmisten ruoka voi olla haitallista. Älä roskaa, auta pitämään ympäristömme puhtaana kaikkien viihtyvyyden ja turvallisuuden vuoksi. Pese kätesi. Pese kätesi ennen kuin syötät norsuja. Ei salamavalokuvausta. Voit ottaa kuvia vapaasti, mutta ole hyvä ja sammuta salama. Älä lähesty norsuja yksin. Oppaan ja norsunhoitajan tulee olla paikalla koko ajan. Kiitos, että kuuntelit ja nauti merkityksellisestä ajastasi lempeiden jättiläistemme kanssa.